näillä amerikkalaisilla kahdella liitonavaralla, niillä on havaittu nyt tämmöistä ultraääniä. Ja se liittyy niille jollakin tavalla siihen, ainakin niillä semmoiseen niin kuin ihan tavallaan yksilöiden väliseen kommunikointiin. Ja sitten totta kai tästä ihan herännyt kysymys, että jos näillä lajeilla on, niin olisiko myöskin täällä meidän liitonavaralla tämmöistä ultraääntelyä. Eli ne niin kuin juttelee keskenään sillä ultraäänellä. Joo, tai luultavasti tietysti jos ajatellaan, niin lepakoillahan ne, niin. Lepakot käyttää sitä siihen, että nehän niin kuin paikantaa toki saalista ja myöskin siihen liikkumiseen, mutta luultavasti siis oletettaisiin, että näillä niin kuin isäkkäillä se on enemmän semmoista niin kuin sosiaalista kommunikaatiota. Ja siinä on sellainen tietysti pieni ero, että ne amerikkalaiset lajit on vähän niin kuin itse asiassa niin kuin semmoisia sosiaalisempia kuin nämä meidän liito-oravat. Eli ne niin kuin monesti myös pesii yhdessä ja ne on samassa pöntössä ja ne on paljon niin kuin semmoisia sosiaalisempia. Et sitten voi olla, että tämä meidän tyyppi ei niin paljon ehkä olisi tarvinnutkaan semmoista, koska nämä on vähän niin kuin erakkomaisempia. Eli tämä näyttää nyt siltä, että tässä on kaksi puuta, missä on koloja. Voiko se siis asua nyt näistä kummassa tahansa? Kyllä se periaatteessa voi. Ja tässä oli pari papanaakin alla. Tuosta toisesta ei nyt löytynyt papanoita tuosta kolopuusta, mutta siinä on kyllä hyvännäköinen kolo.